Viimeinen peli alkaa. Ketäköhän siellä on? Tervetuloa viimeiseen peliin. Tässä pelissä on 2 valkoista pistettä. Jos toinen pelaaja pääsee toiseen alueelle, hän voittaa. Jos jompikumpi pelaajista lentää yli niiden 2 alueen, tai jompikumpi tässä tapauksessa, koska olemme tällaisessa tilanteessa, jompikumpi kuolee, niin se kuka on jommassa kummassa jossakin noissa voittanut tai onnistunut, niin on voittaja. Ensimmäinen, kuka koskee valkoiselle, on voittaja. Jos jompikumpi pelaajista menee pois alueelta, niin se kuka on alueen sisällä voittaa. Ja jos jompikumpi tästä kuolee, niin se kuka on elossa voittaa. No, tästä lähtee. Mikke, miksi sä teit sen? Ei Jaakko, miksi sä pepit sen silloin? Hän pelasti mut silloin tämän koko jutun alussa. Ja Anni, miksi sä edes teit sen? Kuten sanoin, täällä ei ole ystäviä. Jokainen on itsensä kanssa. Peli alkaa nyt! Tuu sieltä takas! Etkö sä ymmärrä? Mä voisin tässä ja nyt kävellä vaan tonne. Mutta me ollaan silti ystäviä. Mikä sua vaivaa? Miks niin? Jos te sanot, että täällä ei ole ystäviä. Sä et muuten... Oota. Säännön 3 mukaan, jos enemmistö pelaajista haluaa lopettaa pelit, niin pelit voidaan lopettaa. Johtaja ei halunnut lopettaa. Mikke, mä oon pahoillani kaikesta. Ei. Tää on mun syytä. Anna anteeksi.
Ei! Ei! Joo, äänestys. Ei! Miksi? Pelaaja 456. Oikealta nimeltänne Melon. Olette voittaneet pelit. Nyt annamme teille luvan lähteä ja saatte rahapalkinnon. 456. Onnistutte hyvin. Ja. Nyt. Miltä tämä voitto tuntuu? Ei oikein millekään. Miksi? Kaikki mun vanhat ja uudet ystävät. Ymmärrän. Itselläkin on ollut samanlaista. Mutta uskon, että tällä rahalla saatte edes jotain iloa. Mutta tuoko raha iloa? Miksi niin? Jos kaikki on vaan poissa, niin mihin sitä rahaa tarvitsee? Mutta Te olette kuitenkin saaneet ne. niin. Melo, miten sä näytät noin, että sulla on niin kovia haavoja? Missä sä oot ollut jossakin tappelussa taas? Mulla olisi yksi kysymys. Sä oot hyvä kaveri sen mun pojan Miken kanssa. Hän on nyt ollut 3 kuukautta hukassa. Missä se oikein on? En mä tiedä. Uudestaan. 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 Mitä? Jes, mä tein sen! Jes! Kiitos. Kiitos.